Nyt en tiedä onnistuuko. Tässä on joku tähti tuossa, mutta tässä on näyteikkuna, josta minä kävin kysymässä, saanko minä tämän panna YouTubeen ja luvattiin. Eli Oskari pyysi, että tehdään tässä se video, tai minun tehdä. Ja sitten minä halusin tehdä videon siitä, kun nuo läpit on niin ihania. Ja kaikki nämä lapsen lapset. Ja, eli vunukat. Minä sanoin lapsen lapset, aivan kun kyllä kaikki on jo kuullut, mitä minä puhun. Vunukat. Ja ihmiset on ihania. Ja se on toilla rakkautta, kun kannustaa toista ja hyväksyy sen höpinät. Ja nyt Oskaria vähän häiritsee, kun tulee ihmisiä. Mutta kyllä minua naurattaa kaikki nämä maailman jutut. Ja eihän minut aina naurata, mutta niin kuin nämäkin. Minun huumori kyllä kestää. Ja no nyt on vissiin pakko lopettaa, kun minä en näe. Mulla ajatus hajosi ja karkas, mutta videon nimi oli se, että ihmiset on ihania. Me ollaan kaikki pieniä ja mahtavia. Oskari on muuten yhtä pitkä kuin mie. Se on vissiin pitempi. Heippa!